Nyt alkaa Ex-Criminals. Ohjelman tarjoaa Kristityt yhdessä ry. Tervetuloa jälleen Ex-Criminals-ohjelman pariin Radioiden aalloille. Minun nimeni on Lauri Johansson. Ja minä olen Ali Niemi. Nyt meillä on täällä Rööperin kruunaamaton kuningas. Katupoika. Katupoika, Tom Rööperin vieraana. Tervetuloa. No, kiitos. Joo, tervetuloa. Miltäs tuntuu tulla tänne Laita Helsinkiin? No kuule, tää oli oikein kunnia, että mä pääsen tulemaan tänne nimittäin. Mä oon ihallut laittaa sua tuossa noin sun elämän monet muutkin asiat, mutta varsinkin tämä loppupeli, kun sä oot niin päässyt taas jaloille ja saanut kaunis vaimo, elämä maistuu, niin peukalo nostaa. Onhan se hienoa, kun toisethan, siis toivottavasti nyt on vähemmistössä, mutta moni ihminen on semmoinen, että ne ei osaa niin kuin iloita, jos jollain menee hyvin. Että se niinku ne mä en tiedä mikä siinä on, että haluttaisiin, että sitten niinku, näkeehän sen tuossa niinku noissa klikkiuutisissakin, mitä tuolla netissä on ja lehdissä, että jos jollain on menestystarina kerrottavana tai joku, niin ei se yhtään klikata, mutta heti jos on joku tauski lyönyt jotain naista, niin se on sitten uutinen. Joo, se on totta. Lööppikama. Mm. Mites, tuossa se jopa juteltiinkin, niin kerros vähän millainen stadio oli siihen aikaan, kun sä olit Skloddi. No joo, se oli, silloinhan se yöelämä oli kaupungin, kun se viinakulttuuri oli niin crazy, että kapakaskin piti olla kravatti päällä ja ruokaa ennen kuin sai viinaa. Niin. Sitten oli se alkukortti, että sai vain 4 pulloa kuukaudessa, niin ei se riittänyt mihinkään, niin sen takia se viinamyynti sitten räjähti kulmilla. Ja 6 jälkeen, kun me oltiin ihan kakarota, niin äiti haki mut sisään, kun mä asun sinne kannun kulmassa, niin 6 haki sisään, kun elämä muuttui. Tuli kaiken maailman rötösherroja, sitten gangstereita ja ilotytöt tuli pyörimään sinne ja huusivat aamuun saakka. Ja elämä oli, ja sitten sodan jälkeen, kun meitä oli niin isot ikäluokat, niin meitähän oli helvetin paljon kakarat ja paikkoja ei ollut rahaa, niin kaikki roikkui siellä kulmilla teiniässä. Että se oli rauhaton paikka. Joo. Oliko väkivaltaa? No totta kai sitä oli, ja poliisikin siihen aikaan ampuskeli, ne ampui muakin, että mun on tuossa vielä. Näytös jälkeen. Oho. Se on tuossa noin vielä. Luoti meni läpi. Oho. No niin. Että ne ampui perään aika hanakasti. Se oli tuo amerikkalainen räppäri. Joo, ihan pikku jutusta vielä. Ja yleensä ne ampui heti niin suoraan kohti ja sitten ne ampui vasta ilmaa. Et ensin ammuttiin ja sitten ruvettiin kyselemään. Joo. Tiukkoja ei. Oho. Mm. Joo, ja sitten sulla on ollut tämän, kaikki tiedetään, tämä sun Business ja Kings, seks, mikä on tuossa roballa. Joo. Mutta sä oot rock'n'roll-miehiä. No joo, se tuli silloin 56, kun Westerlundin Kaiden kanssa pyörittiin kimpas aina siihen aikaan. Hänestä tuli sitten kuuluisa muusikko Eero ja Jussin kanssa ja Dannyn kanssa. Ja sitten se oli musiikkifatsis studiojohtajana monta vuotta. Hän on kyllä kuollut ja kävi kyllä, mutta sen kanssa me pyörittiin. Oli ne vähän vanhemmat kundit, kun me olin sellainen kuin Kai Heruli, ei kun Kai Fogeli Fogelholm ja Lars Heruli Herman, ne oli ne ensimmäiset niin sanotut kruunattomat rokkuninkat, siellä oli 57-58, ja niiden följeen me lähdettiin ja sitten se kulattiin siinä sivussa. Mutta mä huomasin aika nopeasti, että sitten ne kundit, kun tuli sen jälkeen kaikki, sitten mentiin 60-luvulla, ne ei saanut oikein rahaa sitä. Niin. Se jäi mulla vähän niin kuin sivuun, mutta mä oon sivulla kyllä koko ajan pyörinyt, mä oon esiintynyt ja laulannut silloin täällä, vaikka mä oon poistolaulaja vaan, ja Kakadu kuoli, niin siihen aikaan me tehtiin showt siellä Kakadussa. Mä kuulin, että joku sanoi muusikkoina aikanaan, edesmennyt Juisikin kehas, että kun Remu kun tuli, niin rupesi tulemaan keikoista vähän liksaakin, että se osasi vaatia. Se voi olla, jos se muuttui kyllä. Sitten koko 60-luku oli aika nihkeetä, mutta en mä tiedä kuinka paljon ne on paalut tehnyt. Aika paljon ne huippumuusikit, hän on perseaukisin vieläkin, että kulut on niin isot. Sulla on hieno sormus. Joo, kiitos. Mä tiedän, arvaa, keneltä toi on.
No se liittyy sellaisen juttuun, katso, kun Rööpärissä oli aika paljon köyhiä ihmisiä siihen aikaan, kun me Krisun kanssa meillä meni lujaa ja oli... Terävuoren Krisu, joo. Ja silloin oli niin kuin ihan reellisesti sanottu, pistettävä joka aamu 100 tonnia mummumarkkaa tasku, että pärjäs. ja raha oli, ja sitten siellä oli paljon köyhyyttä ja kivoja ihmisiä, vanhempia näin. Niin me vähän jeesattiin, niin mä en halua mitään Robin Hood-leimaa tässä, mutta me vähän jeesattiin niitä ruuan kanssa sillä tavalla. Meistä tuli vähän sellainen pieni sosiaalitoimisto sitten, että meistä käytiin laina. Ja mä mun pakko sanoa, että nämä Rööperin laitapojat, kun kävi siellä aina laina 50 ja 100, niin aina tuli takaisin. Joo. Ja sitten Krisu oli saanut tämän sormuksen, tässä oli sellainen rubiini aikana, ja se sanoi, hän laittaa timantin ja antaa sen sulle. Mä sanoin, minkä takia? Mä sanoin, hän tekee susta Rööperin kuningas leikillä, ja se antoi sen sormuksen mulle, se on ollut siitä saakka mulle. Tuo on Krisulta saatu tuo. 67 tai 68, kyllä. Joo. Joo, ikävä oli kuitenkin Krisun loppu, että lähti Ruotsiin kuulemaan. No joo, se oli, no Krisu... Se ei olisi tarvinnut Ruotsissa, kun me oltiin Tukholmassa silloin häirätty. Meillähän oli kaverit täällä töissä ja sitten oli Tukholmassa töissä. Niin. Me mentiin edestakaan hakemaan. Krisu tuli linnasta ja se lähti sitten sinne Mariatorin, Krista Petterssonin leipiin ja rupesi tekemään sitä huomioista. Ja se alkoi sillä tavalla, mutta se työllä sellaisen helvetin hyvän näköisen Friedun kanssa, Heidi, se oli sairaanhoitaja, Söderjukosissa ja ne asui siellä parakkeissa. Ja se pyysimme sinne parakkeelle kerran, Krisun kun se mukaan, mä menin sinne, kun siellä oli hyvännäköisiä kimmoja. No se piikitti se Heidi itse, ja sitten se sanoi, että haluatteko tekiä? Mä sanoin, että mä en piikitä itse. Krisu piikitti. Ja siihen koukkuun yhteen piikki, se siihen jäi. Se on, tämä on se syy, minkä takia näissä kansainvälisissä ja varmaan muissakin MC-kerhoissa on piikittäminen on kielletty. Koska sitten se menee ihan eri levelelle se homma. Joo. Että ei mennyt kuin viikko kaksi, niin se käveli ja pää kääntyi ja pyöri. Ja sitten se Krista Petterssonin kanssa teki sit bisnestä, kuuli sit Palmen murhasta syytetty, vaikka se nyt ei murhannut sit. Niin. Ja ne touhu sit, mitä ne touhu, mutta mä erkannut siitä sit. Se on menekin ainoa noista kuuluisista murhista, mitä et mua ei ole epäilty ollenkaan. Se no mielellä olisi varmaan. Ei ole myöhäistä viikata. Nehän tutkii sit. Eikö ne ole laittanut kannet kiinni? Kaveri oli kato Espoossa ryössössä kiinni ja niin sit mä lähetin sille kortin, että Seppi, että ei mitään hätää, jos saat tuosta ryöstössä tuomioon, että pääasia, että ne ei tiedä sitä Puudumjärven juttua. Joo. Tästä Palmenmurhasta vielä, niin nehän epäili, Dolo joutui kuulustelu, kun siellä oli ollut samanlainen tykki, millä se oli ammuttu. Ja se kuulemma oli Suomesta tullut se ase. Niin. Siinä tänään juttu, vaan se oli muu juttu, ei se johtanut mihinkään, kun se ei pitänyt paikkansa. Joo. On ne tommosia kuuluisia selvittämättömiä keissejä, niin kuin JFK taitaa olla se kuuluisin noista. Joo. Otettaisiko vähän raamattua tähän, jos mä lukisin? Hei, mä haluan nyt vasikoida Söpän kaikille. Se sanoi tuossa, kun sä puhuit tästä raamatusta, niin Söpä sanoi, että ei haittaa, että hän uskoo Jumalaa. Niin... Kyllä, mä uskon. Onko se tullut lapsena vai myöhemmin vai? No mä kerron, mitä se tuli. No niin hyvä. Mähän synnyin stadissa Bojen sairaalassa Boulevardilla. Mutta kun faija lähti Ruotsiin... Minä vuonna? 1946. Kun faija lähti Ruotsiin, mä olin 2,5-vuotias, niin mut jäi yksinhuoltaja siihen aikaan, oli aika vaikea. Niin se lähetti mut Porvoisen mummuun ja mufan luo. Ja siellä mä opin, mummu opetti mua joka ilta iltarukoksi. Mitä mä oon rukoillut joka ilta sen jälkeen. No niin. Ja siitä meidän niin uskonto tuli. Sen takia sä täällä sootkin, kun kaverit on mennyt sivulta ja... Takaa. No se on yksi asia, mutta toinen asia niin kuin alamaailmassa, niin kuin late tietää, että siellä on yksi tapa selviä, että sä oot täysin rehellinen kukaan, mutta suht kohteen rehellinen. Eli yksi tosi tärkeä vasikka. Ei saa olla. Mutta mä luen tässä yhden raamatun paikan ja voisin pyytää sulta sitten kommenttia. Joo, kyllä. Markuksen evankeliumi 5. Eli, ja he tulivat toiselle puolelle järveä gerasalaisten alueelle ja kohta... Kun hän lähti venheestä, tuli häntä vastaan haudoista mies, joka oli saastaisen hengen vallassa. Hän asusti haudoissa, eikä kukaan enää voinut häntä kahleillakaan sitoa, sillä hän oli monta kertaa ollut sidottuna jalkanuoria kahleisiin, mutta oli särkenyt kahleet ja katkonut jalkanuorat, eikä kukaan kyennyt häntä hillitsemään. Ja hän oleskeli aina yötä päivää haudoissa ja vuorilla, huutaen runnellen itseään kivillä.
Mutta sitten se jatkuu, tästä käy hyvin, kun hän kaukaa näki Jeesuksen, juoksi, hän kumartui maahan eteensä huutaen suurella äänellä, sanoi, mitä sinulla on minun kanssani tekemistä, Jeesus, Jumalan korkeimman poika, minä vannotan sinua Jumalan kautta, älä vaivaa minua. Oletko tavannut koskaan tällaisia henkilöitä, jotka on näin rajuja tapauksia? Varmaa. Kerro jotain. No kyllä, mä oon, en mä nyt ole tuohon kantaa, mutta mulla on joskus ollut sellainen, ei sitä sanota yliluonnon, mutta henkit sanoo sitä shiningissä. Että näet asioita silloin tällöin. Näkyy. Näkyy ja unessa. Mm. Ja jos mä saan kertoa yhden vaikuttavan jutun tässä näin, niin mä näin unen, että mun äidin isä tuli juttelemaan mua unessa. Mä en kuullut, mitä se jutteli, mutta mä tunsin sen tupakkasavun, kun se sitä työmiestä aina poltti. Mm. Ja mä heräsin heti sen unen jälkeen ja ajattelin, mikä helvetti tämä nyt on 30 vuotta, mä en ole mitään nähnyt, hän oli 30 vuotta ollut kuolla. Mä kysyin äidiltä sitten, että mitä se tarkoittaa. Äiti sanoi, että joku läheinen kuolee. Ja äiti kuoli 3 viikkoa sen jälkeen. Uh-huh. Haudattiin se toukokuussa 81 ja se kesä meni surullisessa, mutta syksyllä mä heräsin kotona avovaimon viereen. Ihan niin kuin sellainen näin. Ja avasin silmät ja mitään ei toiminut. Jalat ei toiminut, kädet ei toiminut, mutta lapsen itku tuli mun sisältä. Itki niin kuin mun sisällä. Tuli 3 palloa sinne huoneeseen sisään, kun räiski niin kuin ne tikut, kun pantiin joulukuuseen ennen vuonna, niin spräkäritikku. Niin, tähtitikku. Ne pallot räiski ja se lapsi itki mun sisällä ja mä yritin ylös, mä en päässyt. Pallot meni, mä seurasin silmällä, pallot meni ulos, lapsen itku loppui. Mä nousin ylös ja menin keittiöön ja ajattelin, että onko mä hulluksi. Ja tää toistui monta kertaa, ei joka, mutta toistamisen. No. Mä menin leguriin, kalsani psykiatrisi kysyi, mitä se oli. Se sanoi, että täällä on kuule toimin sellaisia yliluonnollisia asioita, mitä hän eikä pysty selvittämään. Ja tää on yksi sellainen. Eli toikin, kun sä myönnät, että sä oot pikkupoistasti rukoillut, niin että on henkimaailma ja se on todellinen. Ja, koska sehän, niin kuin mä oon aina sanonut, että on taas kerran. Tässä saatanan suurin kusetushan on siinä, että hän saa ihmiset uskomaan, että ei ole mitään henkimaailmaa. Mm. Ei ole saatanaa, ei ole Jumalaa, ei ole vastuus kellekään, voida tehdä mitä vaan. Mm-hmm. Mutta silloin kun ei ole Jumalaa, ei ole Jumalan pelkoakaan. Mm. Eikä saatanan pelkoakaan. Että mm-hmm. Sehän siinä on. Ja suurin osa nykypäivänä, kun mitataan kaikki vaan rahassa ja tämmöisessä taloudellisessa menestyksessä, niin sitten unohtuu nämä henkimaailman hommat. Ja aivan oikein. Ja silloinhan saatana on jo voittanut. Mm-hmm. Se oli Ukin hyvä kaveri. Mä sen mä tiedän, että Ukin äiti oli uskossa ja Ukin broidi oli uskossa. Ja Uki oli uskossa. Oliko? Oli. Kyllä Uki oli uskossa. Kyllä me oltiin Floridassa, kun me oltiin siellä kirkossa. Sen veljain oli kirkon miehi. Joo. Ja siellä oli se rengasliike siellä ja me käytiin kirkossa Ukin kanssa. Uki oli uskossa, mutta Uki oli sellainen kaveri, että hän oli yli viisas, terävä kunni tavallaan. Siinä oli 2 Ukia. Selvempäin maailman mukavin rehti, kun ei pysty luottamaan kaikki. Se oli minuutilla, kun se oli joku, piti maksaa jotain tai jotain. Mutta sitten kun se otti brenkku ja pillet, se oli toinen Uki, tuli niinku psyykäjuttu. No. Silloin se olisi voinut ampua vaikka minuutin, niin kuin se yrittikin monta kertaa. Tai pari kertaa ja muitakin. Se muuttui se psyykä niin totaalisesti, että mä en pysty selittämään, mikä se oli. No, vähän sama kuin jos mä ottaisin kokaiinia. Mustahan tuli niinku Jumalasta seuraava, mutta ylöspäin. Mm. Niinku ihan toinen ihminen. Mm. No rajuja juttu. Kävitsi koskaan esimerkiksi täällä Suomessa niinku lähetysseurakunnassa tai jossain noissa seurakunnassa? Onko sulla ollut semmoista kaipuuta mennä kirkkoon rauhoittumaan ja kuuntele Jumalan sanaa? No, mä oon käynyt kirkossa. Mutta mä en nyt niin hirveästi ole pakko tunnustaa niin hirveästi kirkonmiehen sillä tavalla, mutta tämä korttihuijari Erkki Lehto, niin sen kanssa Kuivis. Mä olin. Kuivis, joo. Sen kanssa mä kävin kuuntelemassa niitä ja Kuivan kanssa puhuttiin paljon Jumalasta. Ja sitten mulla oli se yksi trippari, se mies, musta mies, mä oikein seksmasin, se oli usko. Sen kanssa me puhuttiin paljon henkisiä juttuja ja me tultiin hyvin toimeen. Että kyllä mä niin kuin aina kuuntelen ihmisiä, mutta mä oon aika huono ollut kyllä niin kuin itse menemään kirkkoon. Kuka se kirjassa, Harri teki tämän rikoksen vuodet Helsingissä, niin Rööperistä, niin siinä oli se yksi kaveri, joka tuli uskoon oikein kunnolla. Joo. Muistatko se? En muistanut.
Sun pitäisi kysyä Nykäseltä, mitä sä niin. Syöpäriltä kysyä? Mä ajattelin, että hänhän on vaan kirjannut ylös, että mä ajattelin, että sä oot siinä. No se on nyt tää Erkki-lehto just. Joo, mutta eikö se tullut sillä, että te aloitte vähän pilkkaa, että silloin Raamattu joka paikassa? Ei, tässä oli Herbalife-purulta. Joo, tässä. Joo, Herbalifeista pilkatti, kun se meni, hurahti siihen Herbalifeen, että se puhui vaan se oli hyvä juttu vähän niin kuin sen kuolema, se oli Malmin sairaalassa. Ja se ei ottanut vastaan mitään lääkettä eikä mitään. Se halusi vaan, se otti vaan sitä Herbalifea. Se oli niin huonossa kunnossa, että se makasi siinä. Ja mä menin sinne, niin se vaan sormen vähän nosti. Mä kysyin sitten, että antaako ne lääkettä, hoitaako ne. Se näytti Herbalife-purkki pöydällä. Kaikki muut se näytti näin. Ja sitten se kuoli. Se meni aika pahaa. Se meni, se hurahti siihen. En mä siihen uskoa, kuka naurannut silloin. Vaan Herballe naurannut. Joo, se oli aamulla tuolla rautatieasemaan Herbalife-purkki mukana ja odottamassa maalaisisäntöä. Se oli niin kauhean puhumaan, tiedätkö. Tuliko hän uskoa? Oliko hän kansterikaa? Hän on tullut jo aikaisemmin vankilassa monta vuotta sitten. Joo. Ja pyöri kuitenkin teidän kanssa siinä sitten vähän. Joo, no. Joo. Usko on vapaa. Mites noin nyrkkeily? Oli tämmönen, onko vieläkin, Kingstalli? No ei se enää ole. Me, silloin Jukka viimeisen kerran otti matsi 2005 kaivuhuona, niin silloin mä lopetin. Kun Se oli viimeinen tilaisuus, joo, kun ei ollut oikein sellaisia vetovoimia. Joo. Näin Jukkakin sanoi, että hän ei ollut nyrkkeily. Joo. Halmehan oli aikamoinen piristysruiske tolle. Halmesta oli eilen just telkkariryhmä haastattelemaan muun. Halme, kaikki hyvää hänelle, mutta Halmen elämässä löytyi vain Toni Halme, ei kukaan muu. Joo. Oli niin yhtä miestä. Mm. Niin, se oli vähän semmoinen, ei viitti vaineesta sanoa mitään sen enempää, mutta törmäsi hänen Tampereella, oli vähän semmoinen erikoinen kaveri kyllä. Mutta mä en tiedä, pitääkö se paikkansa, mutta kun oli se Stars-talli, mikä toi Eki ja Simppa pisti pystyy ja sitten Halme teki niiden kanssa diili, niin sitten se kuitenkin, sä maksoit vähän enemmän tai jotain, niin se tuli kuitenkin sitten Kingstalliin, joku tämmöinen se kävi. No joo, siinä oli vähän sellainen juttu, että nehän teki vain yhden illan. Joo. Ja mä olin tehnyt jo silloin melkein 30 iltaa. Niin. Niin, ehkä jollain tavalla luotti, että täällä on niin kuin jatkuvuutta sitten kuitenkin. Okei, okay, joo. Mutta se oli kans aika kova temppu Halmeelta, kun se löi oman palkkionsa vetoa etukäteen, että se tyrmää Jukan ekassa erässä, ja niin kävi. Sitten se oli tämmöisen nipun kanssa seiskassa esitteli. No se oli tehty juttu. Ei. Sehän sai turpaa ekas matsissa. Niin. Sitten se lähti, se ei kertonut meillekään, mitä se lähti jenkkeen. Sitten se soitti huhtikuussa, se oli homma se kaveri kehään. Ja sitten tuli se ilta ja se oli lyönyt itse. Meillä oli veikkaus vielä siihen aikaan. Niin. Meidän illassa saatiin veikkaa. Ja Halme oli lyönyt 50 tonnia itseä velkaa. Ja se tyrmäsi Jukan. Se oli vielä niin hyvä, kun se tuli saliin sitten, niin kaikki buuasi. Ja Halme meni keskelle siellä sitten häistäkään. Ja huusi kaikille teistä. Ja tyrmäsi Jukan. Mutta Jukka ei olisi kyllä hävinnyt mun mielestä. Jukka on parempi nyrkki. Mutta se oli ylimielinen, kun se voitti sen ekan, niin se tyrkytti oikein pään näin. Halme veti alakautta suoralle. Joo, se oli, kato, niin kuin, se oli, että kun Jukka ei ollut koskaan tyrmätty. Joo. Jukka luotti siihen sitten. No se oli varmaan näin. Jukka haulut tässä meidän ohjelmassa. Mutta jos kolmas matsi olisi tullut, mä olisin lyönyt kaikki verot Jukan päälle. Mutta siinä kävi vielä niin sitten, että verottajahan soitti mulle ja sanoi, että me otetaan se verotus pois, veikkaus pois. Niin. Mä sanoin, minkä takia? Ja se oli sovittu, se alkoi syyttää. Mutta matsit sovitaan kyllä, mutta ei lopputulos olisi. Niin. Mutta ne otti meidät veikkauksen veikkaus. Pakkohan se sopii, koska muuten on eri aikaa hallissa. Just aivan oikein. Tyson meinasi tulla Suomeen. Mihin se kaatui? Miljoonaan. No ei se kaatunut. Kaikki oli kunnossa, paitsi Tyson löi tuomarin tuossa Skotlannissa ja se sai silloin viivytys siihen ottelulupaan. Ai se oli ei tullut edes sitten käymään niin kuin muuta vierailua. No eikö, me vähän kyllästyttiin siihen Tyson, mutta kaikki oli jo perätty. Angelo Dundee Floridas, sitten oli Trump järjestänyt vielä toi
toi Showtime, $45 miljoonaa, Finnstadion oli vuokrattu, Osku Kanervakas vuokratti, se lipunmyynti oli ulkona, niin se meni vetää sitä tuomari sitten, niin meillähän putosi koko pyykki alle. Tuliko siinä takkiin sulle paljon? No tulihan siinä jonkun verran, ja niin liput jouduttiin antaa rahat takaisin, mutta olihan siinä kun mainoskuluja niin. Ja lehdistötilaisuuksia tollaisia, kun meillä on niin rahaa, siinä oli mennyt tuohon. Jep. Sä oot monessa ollut mukana. Joo. Sä oot musiikkimiehi, niin kuin alussa ajateltiin. Niin. Ja toisessa jaksossa puhutaan Karjalan mafiasta. Puhutaan Karjalan mafiasta. Mutta jos meille löytyy arkistosta, niin haluaisitko jonkun hengellisen laulun valita? Tai rock'n'rollia. Elvistä. No Elvis, joku hengellinen Elvis. No niin, mä arvasin. No siellä parta heiluu jälleen. Niitä mulla oli. Elvistä. Niitä levyjä mä ostin nuorena. Kyllä, Elviksen gospelia. Hyvä, kerrankin saatiin. Yes. X-Criminals. Näin on mun ja Tompan suosikki laulaja Elvis Presley esiintynyt. Jatkamme toista jaksoa Sepan kanssa Radion aallolla. Minun nimeni Lauri Johansson. No, mä oon Alli Niemelä. Meillä on Tom Sjöberg täällä vieraana. Joo, kyllä. Rööperin katupoika. Joo, kyllä. Ja nyt me tuossa tauolla saatiin sellainen aihe, kun näistä, että kun 60-luvulla hommat jo toimi sillä tavalla parhaiten, kun piti turpansa kiinni, varsinkin laitoksella ja muuta, ja vaimoille ja tyttöystäville ei hiiskuttu ja näin poispäin. En mä nyt ketään kehota rikollisuutta, en tietenkään, mutta tietenkin jos salaisuuden kaveri haluaa pitää, niin ei voi kaikille siitä puhua. Niin. Mutta eikö ne tekee tänä päivänäkin sitä paljon, varsinkin jossa huumejutussa, niin poliisit ihan, että ne käännyttää niin kuin vaimon ja tyttöystävät. Sitten mä tiedän tapauksia, että ne niinku kiristää, että jos et kerro niin kuin me halutaan, niin lapset lähtee huostoon. On joo, ja sitten ne oli kovia silloin, kun me oltiin nuori, kun meillä oli hyvännäköisiä Fredoja, kun kundit oli kaapis, niin kytätään oli se körmivässä niitä. Niin, niin. No, se tapahtui paljon. Joo, joo. Se on vähän niin kuin epäreilua jotenkin. No ei se reilua, se, että poliisilaitoksesta ikinä on tullut. Niin, niin, niin. Tuli mieleen tuossa. Tavallaan sun urasta sä oot tavannut paljon kaikenlaisia naisia. Luetaan Raamatusta sananlasku kakkosen tai loppuosa. No. Tässä se varoittaa oikeastaan Jumalan sana tietynlaisista naisista. Niistä, jotka ovat hyljänneet oikeat polut vaeltaakseen pimeyden teitä, niistä, jotka iloitsevat pahanteosta, riemuitsevat häijystä kavaluudesta, joiden polut ovat mutkaista, jotka joutuvat väärään teillensä. Se pelastaa sinut irstaasta naisesta, vieraasta vaimosta, joka sanoillansa liehkoitsee, joka on hyljännyt nuoruutensa ystävä, unhoittanut Jumalansa liiton, sillä hänen huoneensa kallistuu kohti kuolemaa, hänen tiensä haamoja kohden. Ei palaa kenkä, joka hänen luoksensa menee. Eikä saavu elämän poluille. Eikö se ole aika raju tekstiä, minkälaiseksi laitetaan, kun oikein naisen pauloihin joutuu? Sä oot varmaan nähnyt, niin huonosti käy. No näitä naisia on tietysti hyviä ja huonoja. Että on aika paljon, mä oon pakko sanoa mun elämässä, että minä oon ollut se huono. Mä oon käynyt vieressä ja liitot mennyt. Kyllä mulla on ollut aika hyvät sekä kyllä ollut aika hyviä naisia. Onko se monta kertaa ollut naimisessa? 5? Joo. Lapsia on? 8. No niin. Eri naisten kanssa. Joo. Mutta nehän sanoo myös Raamatussa, että pitää lisääntyä. Joo, päättäkää maa. Joo, joo. Onko sulla Raamatusta? Mutta ei sun sepä tarvitse sitä yksin tehdä. Ei. Mutta siihen mä uskon. Hei, onko sulla Raamatusta joku paikka, minkä sä haluaisit tuoda esiin? Ei mulla oikein, niin kun mä sanon, että viimeksi kun mä oon lukenut Raamalla Aleksi 24, kun me oltiin 16-17-vuotiaat, oltiin usein siellä kaapissa, niin siellä ei ollut kuin sänky, kun pantiin seinää aamulla kiinni ja pieni palli ja Raamat tuli sinne pöydälle ja ei ollut muuta luettava. Silloin tuli luettu sitä alusta loppuun monta kertaa vanhankin testamentti, mutta siitä on jo 60 vuotta, niin kyllä niin. Ne jutut on jäänyt. Muuta luettavaa ei siinä kanssa. Mulla on sama kirja tässä. Mäkin muistan, kun ei saanut muuta luettavaa kuin 80-luvun alussa, niin mä olin ratakaudullakin KRP. Niin ei saanut kuin Raamatu. Nykyäänhän on pleikkarit ja kaikki. Joo, joo, joo. Telkkarit. Joo.
on muuttunut vähän. Varsinkin jos juttu luistaa, niin saa vaikka mitä, saa vieraita selliä. Joo, muistan, kun oliko 90, kun oli futiksen MM-kisat. Ne oli Meksikossa 86, kun Argentiina voitti, mutta missä se sitten 90, oliko ne Italiassa omissa? Olin kuitenkin muistan, kun oli MM-kisat ja sitten Lusuvaina oli tuonut mulle telkkarin hauenleukasysteemillä akkuille sähköä. Että akkuja semmoisella hauenleualla, että saa virtaa siihen koneeseen. Ja mä näin, että se laite oli siinä akkuineen siinä kuulusteluhuoneen nurkassa. Niin sitten se poliisi, mä en muista se nimeä, se kuulusteli mua aina huumeista. Niin mä aina vastasin samalla tavalla, että toistan, minulla ei ole mitään tekemistä huumausaineiden kanssa. No sitten se vei mua putkalle. No mä siinä Sellinovalla kysyn, että onkohan se Lusun tuoma telkkari tullut jo? Niin se kyttä sanoi aina, että toistan, minulla ei ole mitään tekemistä television kanssa. Näin on. Mutta kun mä sitten lopulta sen sain, että mä sain katsottua jotain finaalipelejä, vaikka mä en sitten tunnustanutkaan. Niin. Mutta kyllä ne vedätti niin kuin muutaman viikon. Kyllä ne osasi sen. Joo. Kyllä. Ainahan se on se alkuperäinen, että et maistuuko röökiä ja kahvia. Joo, se tuli. Kato, silloin kun me oltiin ihan nuori, niin sehän tuli vain turpaa, mutta sitten kun tuli nämä nuoremmat kytät niin. 70-luvulla, kun tulla tuolta Ruotsissa, ne oli kouluttanut itse. Silloin tuli tämä, että ne tarjosi tupakkaa, kahvia ja ollaan frendejä. Hyvällä. Mennään välillä ulos kahvilaan ja ne vei meitä kahvilaakin poterosta ulos välillä ja sitten takaisin. Niin. Ne yritti oikein. No joo. Jotkut sitten meni lankaan. Onko sun äidinkieli ruotsi? On joo. No mulla on sulla uusi testamentti tuo ruotsin kieli, saat sen mukaan. Hankan inte tällä svensko. Kerro jotain ruotsista ajoista. Niin. Lestiheittoa. Hei, ensin puhutaan siitä, mistä piti puhua. Okei, Karjalan mafia. Karjalan mafiasta. Sä olit kato pikkupoikana, eli 46 olet syntynyt, niin 50-60-luvulla, kato kun oli näitä sodasta tulleita ukkoja, kun pyöritti sitä lestinheittohommaa, sä olet niillä hommissa. No ne oli kaikki, siellä oli kaikki. Murtomiehi, murhamiehi, siellä oli kaikki. Siellä oli niin kuin täydellinen paketti. Siellä oli Aajasen Pena, Palikka, Kaartisen veljekset. Sitten oli Kinnarin Nipa, siellä oli kovin jätkiä kaikki ja ne oli gangsterin näköisikin. Jos tänä päivänä olisi kuvin, nyt ei ole kuvin niistä enää, mutta ne oli oikein. Siellä yksi kutsuttiin Chicagoksi. Ja ne oli varmoja kundeja. Mä olin paljon niiden kanssa tekemisissä, vaikka mä olin nuori, kun Kinnarin Nipakin oli tehnyt keikan, se toi kullat mulle ja sanoi jemmaa, että kun hän pääsee veksi, hän luultavasti jää kiinni, kun hän pääsee veksi, niin löytyykö kamat, sanot löytyy. Ja sitten mä sain vähän nimeäsi itselle, että mä pidin niitä monen keikkakundien tavarat, ihan niin kuin Uginkin tavarat. Niin. Ja ne löytyi kamat, aina kun ne tuli ulos ja mä sain sieltä. Joo, vähän osinkoa. Ja nämä oli siellä niin. Kyllä kovin jätki kaikin puolin. No niin sodan käyneitä miehiä. Kyllä, että kun ne joutui kaappiin, niin turpa pysyi kiinni. Se ei kyllä auennut sieltä. Ne ei pysty luottaa siihen aikaan. Arvaa, mitä ne sanoo. Joku on keksinyt, siis tämä mun keksimä, että ainoa paikka, missä ei ole ateisteja, niin on juoksuhauta. Joo. Kovassa hyökkäyksessä. Niin. Siellä ei ole ateisteja yhtään. Kyllä, se on totta. No sit mennään sinne sun haluamaan Ruotsin puolelle. Kato mäkin reeperikirja. Joo, minkälaista niin. Kerros vähän niistä asioista. Miten te sen Tukholman valtasitte sitten? No ensiksi mä menin 62-63. Mä olin rakastunut meidän Annelin kanssa. Me mentiin sinne rakentamaan unelma, uusi maailma meille. Ja sehän tietysti kävi sillä tavalla, että huonosti. Kimma jätti mua, kun se löysi jätkän, kenen oli tätä, ja mulla ei olisi sitä. Mä heitin vähän lestiä siinä, ja paluan vielä lestinheitosta, tulin pois. Mutta mä näin, että se toimii se lestinheitto. Tämä rööpers, kun se toimi, niin mä sanoin siis Krisulle, että panna jätkät sinnekin töihin. Ja sitten tuli se Elannon kassakaappi, Pää-Elannon kassakaappikeikka, mihin me joudutti Krisun kanssa mukaan. Vaikka me ei tehty sitä, meillä oli Popedanin merkkinen auto. Ja Appelin Jussa sanoi, että lainaa, että hän on muuttojuttuja. No, se vähensi sen kassakaapin Elannosta. Ja sitten Krisun kanssa meni sitten saakeli se tuo auto takaisin, kun otettiin saada Jusa kiinni ja saatu mistä. Me mentiin Kyttykselle ja Aleksille, sitten seistiin siinä kuin koulupojat. Ja sanottiin, että meidät varastettiin auto. Kyttä katsoi meitä, ja sanoi, mikä auto? Popeda.
älkääs nyt pojat perkeet, kuka ei varasta popoja, miettikää jotain muuta, tai hän lyötteisi kaappiin. No mä häntin nopeasti pois, sit mä sanoin Krisulle, että nyt on pakko lähteä helvettiin, täältä tästä tulee. Täskään huonosti, että nyt on appeli tehnyt, ja se auto löytyi sitten Lahden moottoritie, ja kassakaappi oli takakontissa, kuntti oli auki, ja se oli tyhjä. Ja appeli oli sitten lähtenyt, minne se lähti, ja niin siinä kävi, että mä lähdin Ruotsiin kundien kanssa, ja Krisu jäi tänne ja joutui linnaan. Se luosi puoli vuotta sitten, ennen kuin ne sai appelin kiinni, että se selvisi se juttu. Ja sitten me rakennettiin sitten molemmin puolin. Krisu rakensi täällä, ja minä siellä viestinheittoon, ja me siihen aikaan oli helppo seistä se slussinilla, kun aamulla tuli Ruotsin laiva heti sinne alle. Jätkäst kantoi viinaa sieltä, että tupakka ei osannut sanakaan ruotsia. Me neuvottiin sitten siellä ja ostettiin halvalla ne kamat ja kehitettiin se siellä sitten aika paljon. Meillä oli 50 äijää töissä siellä, satoja pulloja meni ja Krisu meni sitten siitä sinne huumehommaan. Ja se jäi sille tielle, ja sitten alkoi se linnareisut huumesti. Kukas tämä oli tämä? Onko se tosi tarina sinne kirjassa oli vai leffassa, kun se oli antanut lapun, missä luki Chetpullo? Joo, se, no, se on totta. Se on se Kari, niin. Mustalaiskari. Kerro siitä. No se tuli sinne kanssa. Kaikkihan alkoi tulla sinne, kun ne tiesi, että sieltä aina selvästi rahaa, niin, niin. Monin, kun heitti mitä lestiä, täällä tuli sinnekin. Niin. Ja sitten kun se ei osannut sanoa, että pitää perkele syödäkin, että mä sanoin, no mä kirjoitan lapun, mä kirjoitan chatbulla. Meni monta viikkoa, sitten se tuli mun eteen ja sanoi, että jumala, tämä on kyllä hyvä paikka, mutta kyllä helvetin yksipuolista ruokaa. Ja aina lihapullia. Se oli syönyt lihapullia joka päivä. Kuukauden syönyt lihapullia. Kari oli velan perje vähän. Niin. Se oli kova jätkä, joo. Se oli nuorena kunnina ihan Suomen lahjakkaita painijoita. Joo. Se oli tuolla kasvatuslaitoksella kilpailu, niin se voitti melkein näin. Sanois, kato, kun mä oon sua melkein 20 vuotta nuorempi, niin silti munkin ympäriltä on kaatunut porukkaa, kaikki mun vanhoja jengikavereita. Jos munkin sitä kirjaa kun lukee, niin siellä on niinku se ja se vainaa, ja se on niinku, niin sun ympäriltä on varmaan mennyt vielä enemmän porukkaa. On, ja kaikki niinku siinä kirjassa on ne konnat, kun kertoo, jotta ne on kuollut kaikki nyt. Joo. Silloin ne elivät, kun tämä kirjoitettiin 2005. Joo. Joo. On ollut hurjaa menoa ja paljon pahaa tehty. Kadutsa asioita sydämessäsi? No en mä tiedä, mutta kyllähän mä sanoisin näin, että mä en voi lähteä katuun sen takia, että se ei auta enää ketään. Se on oikein. Ja sitten on toinen asia on se, että jos mä saisin elää uudestaan tällä päällä nyt, en elää sellaista elämää. Onko tämä viesti vankiloihin? Siellä kuunnellaan linnasta, että mitä sä haluat sanoa vankiloihin? No mä sanoisin näin, niin kuin Late sanoi tuossa alussa, että sinne nuoret kundit ei pitäisi. Kun me oltiin nuori 16-vuotiaat, niin me oltiin katsomassa, kun kaverit vietiin käsiraudat ja jalkaraudat vankivaunuihin. 16-vuotiaat heitettiin linnaan, ei siihen aikaan tiedetty mitä ehdonalaisessa tuomessa. Se oli suora linna, kun varasit auton tai jotain, sä menit sinne. Että siihen ne on tekee väärin, kun ne laittaa nuoret ihmiset sinne, siihen kouluun. No. Että siellä pitäisi olla muita pykäliä kyllä. Kannattaako rikos? No, se riippuu vähän, että olet alamaailmassa, ei kannata, mutta jos sä oot tuolla piirissä tuolla ylähilmalla, niin siellähän ne tekee niitä jatkuvasti. Sisäpiirikaupat. Ja vastuuvapaat, eikä kukaan jää vastuuseen. Siellä se kannattaa. Sitä EU-tasolla. Kyllä. Mutta sinne ei ketään kehoita. Eihän. Kaikki haluaa sinne kuitenkin. me voidaan lohduttautua sillä, että he sitten viimeisellä tuomella joutuu vastaamaan. Niin, Alilla on varmaan joku raamatun kohta. Mulla on tässä semmoinen paikka, että me ollaan monenlaisissa bileissä oltu, mutta täällä Johanneksen ilmestyskirja 19. luvussa ja sanotaan näin, että ja hän sanoi minulle kirjo, että autuaat ne, jotka ovat kutsutut Karitsan hääateri. Sinne ei kyllä pääse niillä teoilla, mitä on. Tekee poliitikot tai EU-väki tai muu. Sellaiset bileet, mihin pääsee vaan, kun Jeesuksen verellä pesty sydän. Aamen, mutta sanopas se vaan, miten sä käsität sanan ikuisuus? Joo. No se on niin iso asia, että mä en pysty käsitellä sitä ollenkaan. Jos on 13 miljardin vuoden päästä ollut tämä maailmanpaukku joskus, niin kyllä ne on sellaisia juttuja, kun mulla on liian tyhmä pää, kyllä käsittää sitä. Mä toivon, että tämä nyt jollain tavalla jatkuu tämän elämän. Niin. Mä oon aina usein, kun saarnannut, mä oon kanssa sanonut, että kun ikuisuus on, ei sitä ihminen käsitä. Että niin se alkaa sitten, kun täältä lähdetään. Nyt pitäisi tämän elämän aikana päättää, että missä se ikuisuus vietetään.
sinänsä Jippo on. Niin, tähän mä voisin sanoa, että... Sanopas taas sieltä Raamattu. Joo, ilmestyskirja on hyvä. Ja minä näin kuolleet, suuret ja pienet, seisomassa valtaistuimen edessä, ja kirjat avattiin. Avattiin toinen kirja, joka on elämänkirja, ja kuolleet tuomittiin sen perusteella, mitä kirjoihin oli kirjoitettu tekojensa mukaan. Onko sun nimi elämänkirjassa? Haluatko sen? En mä sitä mun nimeä sinne halua, mutta kun ajattelin tätä kehitystä, jokuhan ohjaa tätä koko systeemiä. Ajattelin Nostradamusen näin 500 vuotta niin sitten, ne osasivat ennustaa jo, mitä paljon tapahtuu pahaa. Kaikki liikkeet ja tällaiset, nyt tuli ne, kun ne tornit paukatti siellä New Yorkissa, katsoi ja kaikki tällaiset. Nehän on kaikki vähän ennustettu etukäteen. Ja koko tämä 100 vuotta sitten, niin oli hevoskuljetuksia vaan tuolla noin. Sitten tuli lentokoneet, autot, kaikki on tullut 100 vuoden sisällä. Jokuhan, joku syöttää viisauksia johonkin suuntaan, ja minne se sitten tulee johonkin päähän tai johonkin, että ihminen kehittyy, että joku ohjaa. Tästä kun sä sanoit miljardeja vuosia, niin uskoiko sä evoluutioon? No joo, tämä koko ajan kuulemma laajenee tämä koko systeemi. Joo, se voi olla, mutta mä oon henkilökohtaisesti uskon luomiseen. Että tämä ei olisi alle 10 000 vuotta vanha systeemi. Että jos niin Raamattu sanoi, että alussa Jumala loi taivaan ja maan, ja siitä ei ole kuin 6 000 vuotta aikaa. Mutta sitä voi jokainen tutkia, miten haluaa. Mitä se äänimies heiluu siellä? Joo, 5 minuuttia. Joo. No. Mutta, niin, nämä on kuitenkin tärkeintä asioita, että missä me vielä... Joo, ei se ole pelastuskysymys varmaan, että uskoo koko evoluutio vai ei, vaan se, että uskoo koko Jeesukseen. Ja se on hyvä lähtökohta, kun myöntää, että Jumala on ja henkimaailma on. Ja, kyllä, mä uskon. Joo, ja lapsen usko on se, mikä riittää. Ja sähän kerroi tuossa ekassa jaksossa, että sun mummos opetti sulle rukouksen ja saat sen vetänyt, niin mä veikkaan, että se riittää kyllä. Eikä se mun päätettävissä olekaan, mutta... No ei, mutta kyllä mä lasken sen, kun mä ajattelin sitä asiaa itse, niin kyllä se on auttanut. Varmasti, joo. Niin, rukoukset kuullaan. Rukoilet sä muuten kuin iltarukouksen? En. Se on vaan semmoinen vakio. Joo, se, silloin mä otan niin oikein aikaa ja rukoilen kunnolla. Ja ajattelen sitä, mitä mä rukoilen. Jos päivällä rukoilen ja mitä nämä arabit 5 kertaa siellä pyllistellä, niin ehtiinkö ne edes miettiä, mitä ne rukoilet? Mä illalla, kun mä menen koisaan, niin mä rauhoitan. Sitten se yksi nyrkkeilijä oli muslimi, se suomalainen jätkä. Se oli sen Pekka Mäen katouus jotain, niin sehän bussikuskiksi olisi halunnut mennä, mutta kun sitten, oliko se Espoon liikenne vai mikä sanoit, kun se oli sanonut, kun hänen pitää päivällä sitten pysäyttää bussia ja mennä matolle kumartelemaan aina iltapäivällä, kun hänen pitää 5 kertaa päivässä, niin ei voinut palkata sitä. No, eikö se vankilaskin on kusessa niiden kanssa, kun ne pitää monta kertaa päivässä päivässä. Kyllä, tuolla oli yksi hyvä muslimi tuolla, tai hyvä, mutta niin, 2000 kiloa tuonut pilveä Suomeen, Kuopion lähellä muuten samaan aikana, niin marokkolainen, niin yksi side. Niin me oltiin saunassa sitten usein yhtä aikaa, ja sanoi mulle, että kun meillä ollaan te sama Jumala. Mä sanoin, ei side, ei ole, että mun Jumalalla on poika. No niin, mutta se siitä, mutta sitten kun sä aina katsot, kun se kertoi hirmu juttuja. Jätkät kuunteli korvat höröllä ja silmät suurena. Sitten mä aina, että onko tää totta? On. Mä sanoin, vaan ootko Jumalan nimeä? No ei, kato kun ne ei voi vannoa väärin. Ja niillä on kuitenkin semmoinen laki, että ne suomalainenhan valehtelee Jumalan nimissä niin paljon kuin kerkee, mutta nämä marokkolaiset sun muut, niin jos sä menet sanomaan niille, että onko tämä Jumalan nimessä totta, niin ne ei voi valehella. No, ne on niin kuin siihen kasvatettu. Sitten ne kyllä vetää takaisin, jos se ei ole totta. Mutta jännä homma, kun kuuntelee sua, niin se mitä sun iso äiti ja isä on siellä Porvoossa opettanut. Se kantaa vieläkin. Että se, eikö se ole tärkeää, että nuorille opetettaisiin tätä hengellisyyttä ja rukousta? No mä oon mun lapsille opettanut. Mulla on se 14-vuotias tyttö, se rukoilee joka ilta. Eikö ole sehän, kun koulussa ei saa enää pitää niin kuin hartauksia? Joo, sehän on ihan älytöntä. Tällä stadissa sehän mennyt ihan pilalle tämä systeemi. Siis, nyt mä sanoisin, että tässä lasten kasvatus, tämä on mennyt ihan pilalle kokonaan. Ennen oli liian rankka lasten kasvatus, lyötiin lapsia, hakattiin ja niitä kaikki. Mutta sitten pantiin niin kuin ihan leväperä. Nyt ei ole minkäänlaista kasvatusta. Ei saa tukistaakaan enää. Ei saa mitään tehdä. Se on väärin, pitäisi olla syhti. Nuori, kun on ratikaskin, menee sinne, niin
12-13, niin toisella penkillä pitää jalat juokokista, eikä anna paikkaa vanhaa, vaikka tulisi kuinka vanha mukaan. Niin. Ennen vanha lapset nousee ylös juontamista. Kyllä. Kaikki tällaisia arvoja puuttuu tänä päivän yhteiskunnassa. Joo, se on totta. Tiukka kysymys ja kuulijoille kiinnostaa. Sä oot seurannut varmaan päiviräisessä homma. No sehän on ihan päihelvetti koko homma. No? No eihän ne saisi sitä pistää mihinkään rastupaan. No niin. Siinä kuulitte, niin. Kuulijoille tiedot. Katupoika Rööperistä sanoo näin. No ennen vanha sääkeli, siellä piti pistää sormet raamatulla ennen kuin alkoi puhua sieltä. Onko se poistettu sekin jo silloin? On. Mä olin todistamassa Arneen jutossa, niin ei saanut vannoa valaa, piti antaa juhlallinen vakuutus. No niin. Juhlallinen vielä. Niin, juhlallinen. Mitä juhlallisuutta niin, siellä murhamies vannoi, kato kunnia ja oman tunnon kautta, mutta mä olisin halunnut raamatulla käsivannoa, niin se ei enää ole siellä onnistu. No, luetaan me aina raamattua täällä ohjelmissa sitten. Mutta tässä aletaan menee ohjelman loppupuolelle. Kiitos. Joo, oli hienoa se, kun pääsit tästä. Ja no, joo, siunausta niin. Sulle, jatka rukoilta. No, kiitos, niin, niin. Mitä tarvitaan teille ja myös. Ja pitkää ikää. Meillä on ollut sama sairaus. Pitkää ikää. Tuossa juteltiin Sepankaan, meillä on ollut sama sairaus, jolla on molemmat voitettu. Kyllä. Joo. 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 Kyllä sekin vielä. Herra niin. On hyvä. No, ikämiehiä, kato aina joku yhdistää. Joo. Joo, kiitos pojat. Älä vielä Sepä luovuta. Meillä on tässä, kiitos kaikille kuulijoille ja tätä voi myös tilata YouTube-kanavalta tämän X-Criminals. Ohjelma ei silloin menneet, kuunnelkaa niitä kaikki jaksot. Ja nyt sitten sinä, joka haluat syntyä uudesti ylhäältä, niin laitat siellä kotona tai sellissä kädet ristiin ja pyydät, että Jeesus saisi tulla sun elämään ja se tulee muuttamaan sun elämässä täysin. Mä luotan, että tänään sinä, joka rukoilet ja saat vielä synnytkin anteeksi. Rukoile perässä. Jeesus, tahdon tänään luovuttaa elämäni sinulle ehdoitta. Tahdon antaa sinun käsiisi ja kadun kaikkia syntejä ja rikoksia elämässäni, mitä olen tehnyt. Herra, minä haluan lähteä seuraamaan sinua. Olen väsynyt tähän elämääni ja haluan uuden kirkkaan elämän, joka vie aikanaan taivaan kotiin. Jeesus, armahda minua syntistä. Amen. Ja sinä, joka rukoilit tämän perässä, ylistää Jeesuksen nimessä, Jeesuksen veressä sinun syntisi anteeksi ja saat kokea, miten syntitaakat otetaan pois. Herra, täyttäkö sinut pyhällä hengellä ilolla ja saat kokea rauhan, Jumalan rauha, viha pyyhitään pois, ole siunattu. Onko Tompalla tai Latella vielä tähän loppuun jotain? Aamen. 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 X-Criminals. Voit lähettää ohjelman tekijöille palautetta sähköpostilla palaute@radiodei.fi tai postilla osoitteella Radio Day kautta X-Criminals Mannerheimintie 105 00280 Helsinki. Kristityt yhdessä ry. Radio Dayn ystävä. Edellä kuultiin ohjelma X-Criminals, jonka tuotti Kristityt yhdessä ry.